No niin, uudet Foot Birthday-pelaajat on tullut paketteihin, ja niin kuin tästä näemme siellä äsken oli muun muassa Vinicius Juniorja. Mennään tästä näistä kohdista suoraan eteenpäin, miksi se nyt näyttää näin paljon. Siitä on pitkä aika, kun mä oon käynyt viimeksi FIFAn parissa, en edes muista, ja tänään avataan paketteja pitkästä aikaa. Sieltä löytyy Foot Birthday Icons kortteja, sit sieltä löytyy mitäs muuta, Team of the Weekissä aika huikeita pelaajia, Kevin De Bruynea, Benzemaa, Lewandowskia, sitten löytyy Foot Birthday Team 2, josta muun muassa Vinicius, ja nyt meillä pitäisi olla jotakin player pickejä ekana. Tosta heitetään noi klubiin ja näistä täältä löytyy 80 plus player pickejä ja ne avataan heti ensimmäisenä. Ensimmäistä 83 Fabian. Näistä ei nyt mitään ihan hirveitä odotuksia. Katsotaan mikä tää oli tämmönen laina player picki. Täällä me ei kyllä mitään tehdä. Martinelli melkein heti laitan tonne Quixel-listalle, koska meillä on näitä Hero-lainapaketteja vielä lisääkin. Me oltais voitu nää tietysti avata jo aikaisemmin tosta noin. Me ei oikeesti tarvita näitä yhtään. Ginola meiltä löytyy jo, joten heitetään sekin suoraan tosta Quixen listalle. Ja nyt uusi 80 plus player pick. Come on! 86 David Alabahan sieltä tulee. Oliko niin, että Alaba oli juuri viime viikolla special-korttina, mutta enää ei. Se ei silti haittaa, koska 86 rating on ihan jees. Se on walkout vai onko? Nyt on pakko sanoa, en ihan tarkkaan muista. Otetaan tosta nyt Fabian, kun kerta se saatiin täältä ja myöskin Quixen listalle. 280 plus player pickiä vielä avattavana. Ja täältä 81 Inform Gilavogi on se päivän valinta. Eli nyt on myöskin ensimmäinen special kortti tälle päivälle saatu. Ja täältä 85 Gerard Moreno. Eli se on selkeä valinta se. 185, 186, 183 ja 1 Inform. Se on ihan ok saldo 480 plus player pickistä. Ja storessa jälleen kerran aika paljon paketteja. En osaa enää puhua, koska en ole kuvannut niin pitkään aikaan, joten tänään voi sanat aika lailla takerella. Goldpacki, josta normi kultarare pelaaja argentiinalainen, en tiedä kuka, kohta näemme nimen. Se oli Rossi, heitetään transferlistalle ja tosta tuuletus lähtee suoraan tuuletuskanavan kautta Quixel listalle. 35 pakettia ja Jumbo Goldpacki seuraavana. Avataan tänään aika mukava määrä ja mennään aika silleen ripeätä tahtia eteenpäin. Täältä 82 ja Briske transfer, Quixen listalle, ja ei muuta kuin seuraavaa goldpackia tosta. Ja tämän jälkeen storessa enää tasan 33 pakettia. Ja skippiä vaan. En ole myöskään squad building challengeja päässyt pitkään aikaan tekemään. En ole edes ehtinyt katsomaan, että mitä sieltä oikein on löytynyt. Joten jos mä oon vähän kujalla tänä päivänä tästä Fifasta, niin antakaa se anteeksi. Kyllä se tästä vielä jossain vaiheessa mä en ole hirveästi kyllä kattonut, että mitä. Sen mä tiedän, että se 92 Vinicius on ainakin paketeissa, en tiedä, toi ehkä mä en sano tätä seuraavaa juttua, mitä olin jo sanomassa liittyen Snipuksiin ja Vinicius Junioriin. Jotkut varmasti tämän asian jo tietää, mitä mä olisin sanonut. Täältä 79 Fofana, sillä me ei mitään sen ihmeellisempää keretä nyt tekemään, vaan mennään Prime Electrum Players paketin pariin. Ja nyt sieltä tulee ne valot. Se on Italia CM, se on 86 rated Nicolo Barella. Eli saatiin päivän toinen walkout.
Muistaakseni se alapakin oli myös walkout. Nää heitetään klubiin ja mennään aika ripeätä tahtia suoraan eteenpäin, nimittäin vielä. En mä tiedä, avaks mä ihan kaikkea noita 30 pakettia, voi olla, että en, mutta kyllä mä ainakin parikymmentä pakettia tänään haluan avata. Ihan senkin takia, koska siitä tosiaan, siitä on niin pitkä aika. Kudus, Ajaksin hyvin lupaava pelaaja. Valitettavasti Fifassa ei kuitenkaan vielä ole mikään mega hyvä nosto. 81x2 paketti täältä. Ei valitettavasti tule valoja, joten 83 täältä ei vielä tule. Sieltä tulee Malinovski sekä Marc Bartra, Barcelonan entinen toppari. Oli aikoinaan ihan lupaavakin, mutta ura ei ehkä ihan niin hyville raiteille ole mennyt. Pelas, oliko Real Betisissä jonkin aikaa ja myöskin Dortmundissa muistaakseni, mutta ei sit kuitenkaan ikinä ehkä lyönyt sillä tavalla läpi, mitä hänestä Barsa-aikoinaan olisi voinut tulla. Olipa outo lause, mutta se ei haittaa. 27 pakettia ja 84 plus Rare Gold Pack täältä seuraavana. Sieltä totta kai valot tulee automaattisesti. Se on Calhanoglu. Elikkä se rating jää juuri ja juuri siihen 84, eikä mene yhtään sen pidemmälle valitettavasti. Eipä se mitään. Mennään eteenpäin. Ja sitten otetaan jälleen kerran 81x2 paketti ja toivotaan nyt sieltä tulee ne valot. Olisiko joku hyvä Brasilia-toppari? No se on Diego Carlos, eli 83 Aston Villan toppari. Nyt mä oon yrittänyt päästä eroon siitä, kun mä aikoinaan oon aika usein sanonut Aston Villa, mutta nyt mä pyrin aina sanomaan Aston Villa, koska kyseessä ei ole espanjalainen joukkue. Hei, nyt joku hyvä. Se on 83 Marco Asensio. Mä en tiedä, miksi mä jotenkin mulla oli semmoinen aavistus, että taisi ollut walkout, mutta olin kyllä pahasti väärässä siitä. Noi klubiin ja sitten lisää paketteja storessa 24 pakettia. Eli ollaan joku 10 pakettia nyt jo avattu, plus ne player pickit. Ja nyt jälleen kerran valot. Olisiko nyt joku hyvä Espanja? Se on aina vähän niheetä, David Silva. Niin kuin on aina sitä toistellut Fifassa, jos Espanjan lippu tulee, niin se ei välttämättä mikään suuri ilonaihe ole, nimittäin mitään kauhean arvokasta pelaajaa sieltä silloin ei ole tulossa. Premium Electrum Players paketti seuraavana luvassa. Nytte ei tuu valoja. Sais nyt lisää tulla noita walkoutteja sun muita. Tässä nyt hieman tämmöstä hidasta meininkiä mun mielestä ainakin näiden walkouttien suhteen. Siellä Hector Bellerin vilahti äsken. Onko Bellerin, missä hän nykyään pelaa? Miksi mä en muista? Otetaan Jumbo Premium Gold Players paketti täältä. Ainakin valot tulossa. Ja se on myöskin walkout. Se on Kroatia CDM. Se on 86 Brozovic. Hetken jo innostuin, että olisiko sieltä Modric kenties tulossa, mutta ei sentään. Brozovic ei sekä huono pelaaja missään nimessä ole. Myös Ibrahimovic päivän kolmas walkout Brozovicin muodossa. Ja Kreci lähtee tosta Kreci ja Romero transferlistalle. Ja näin me ollaan valmiita hyppäämään seuraavaan pakettiin ja seuraavana Megapack. Elikkä nyt joku hyvä. Valot tulee. Nigeria CDM, se on 84 Ndidi, Leicester Cityn keskikenttäpelaaja. Olisi voinut kyllä olla joku parempikin tästä paketista, mutta aina ei voi tietenkään saada kaikkea mitä haluaa. Ja myös Angelino, hän transfer listalle, mites Ferran Torres ei lähde, joten tästä pari itemiä täytyy nyt quicksellata. 0 coinsia vastaan ja 20 pakettia vielä täältä löytyisi. Prime Electrum Players paketti tradeablena seuraavaksi ja valot sieltä lopulta tulee. Jälleen Espanja CM
8-3 Luis Alberto, eli Lazion keskikenttäpelaaja. 8-3 on saatu tänään ihan mukavasti. En yhtään tiedä tällä hetkellä, mikä näiden 8-3 arvo on joitakin viikkoja sitten. Itse asiassa tässähän olisi 8-3 double player paketti, joten otetaan nyt pari sellaistakin. Nyt joku hyvä. Vähintään 8-4-5, se olisi hyvä. Se on 8-4 Bono, eli Sevillan ja Marokon huippumaalivahti. Ennen kaikkea MM-kisat Marokon kanssa oli upeaa katsottavaa Bonon kannalta. Ja myös Ricardo Pereira. Niin oli sanomassa sitä, että muutama viikko sitten hän noin 8-3 oli ihan järjettömän arvokkaita. Ihan siis poskettomia hintoja piti maksaa, jotta sellaisia pelaajia saatiin. Nyt sieltä tulee walkout, se on Espanja CDM, se on 87 Rodri, eli Manchester Cityn kivenkova keskikenttäpelaaja. Taitaa olla 4. walkoutti tälle päivälle. Valitettavasti vieläkään emme ole mitään Foot Birthday pelaajia saaneet, joten se on ehkä semmonen ainoa asia, mikä on jäänyt vielä jonkin verta kaivelemaan. Eipä se mitään. Hei, täällä on taas 10 coinsilla tämmönen paketti, eli tosta avataan se. En yhtään tiedä, mitä tää paketti pitää sisällään, mutta aika bängeri paketti näin niinku paperilla ainakin. Onko se, hei, se on 87 Marco Verratti. Mä hetken katsoin, että onko se Nicolo Barella, mutta Verrattihan sieltä tulee, PSG:n italialainen keskikenttäpelaaja. Oikein hyvä paketti, 5. walkoutti myöskin tälle päivälle, ja sieltä myös tulee special-kortti 7-9 Doyle, Domestic Man of the Match. Okei, ja tosta Foot Birthday laina pelaaja vielä, katsotaan mitä vaihtoehtoja. Otetaan Simon Kjær, ei tää ookka Simon, tää on Simon Kjær, mitä mä nyt sekoilen. Heitetään nää klubiin tosta, aivan täällä jäi vielä Musiala ja Kolo Muani tänne niin sanotusti roikkumaan, joten heitetään ne tosta Quixel-listalle. Ja sitten mennään avaamaan päivän preview packi, se on se syy minkä takia. Tai otetaan tosta aika small prime gold players paketti ja sit vasta se preview packi. Täältäkin tulee valot, Brasilia CB, se on 8-3 Premier, Juventuksen keskuspuolustaja, eli lyhyemmin toppari. Transferlistalle Premier, ja sitten lähdetään katsomaan, mitäs preview-paketilla on meille tarjottavaa. Eli tosta painetaan X:ää, ja nyt jos tulisi joku, mikä me voitais vaikka ostaa. No ei ainakaan valoja syty, joten tuskin mitään kauhean maireita tästä paketista, joo. Lähdetään vaan pois ja mennään mypackseihin, joissa meillä vielä 16 pakettia. Ainakin tää 82x20 paketti avataan tänään. Otetaan myös tää, jos ei mitään muuta hyvää tänään saada. Ja nyt 81x2 ja valot tulee sieltä, hyvä. Se on Espanja LVP, onko se Angelino? Kyllä vaan. Angelinohan se aina sieltä tulee. Ja myös Gabriel Paulista. Angelino tosta pitää jälleen kerran quickselata. Saadaan se mahdollisesti quicksel recoverilla. Tai saadaankin siis takas, jos me se halutaan. Prime Electrum Players paketti seuraavana. Ja se on Inform. Se on Inform. Mikä rating? 81 Gilavogi. Tämähän me saatiin just vähän aika sitten. Ja nyt uudestaan. En tiedä mitä mieltä tästä. Tämä sentään tradeable, joten jos me tää nyt quickselataan, niin saadaan sieltä 9800 coinsia. Joten sinänsä ehdottomasti hyvä nosto. No niin, ja 14 pakettia. Jonkinnäköinen suunnitelma voisi tähän väliin olla hyvä. Tää me avataan, myöskin tämä, mitä muuta, onko täällä jotain muuta, mitä me haluttais vielä tähän väliin avata. 5x83 Rare Gold Players paketti, se voisi olla semmonen, minkä mä
ehkä säästäisi vielä seuraavaan kertaan. Rare Electrum Players -paketti. Tässä on paketti, jonka mä haluan avata nyt. Nää on yleensä ihan jees, ja nytkin sieltä Walkout tulossa Brasilia CDM. Se on 87 Fabinho, eli Liverpoolin keskikentän pohjapelaaja. Ja onko jo kuudes Walkout, näin niin kuin ainakin, mitä mä nyt nopea muistan. Ja Amani, eli sieltä tulee myös UEFA Europa League Man of the Match -pelaaja. Onko tällä mitään arvoa? Ei nyt hirveesti, heitetään kuitenkin klub. Mä heitän tän transferlistalle, Reece James sieltä ja Angelino. Nyt me saadaan se transferlistalle ja näin me saadaan myös kivasti tän pakettiavauksen kautta pelaajia, joilla me voidaan lisää SPC:itä tehdä. Megapäkki, siinä on se, jonka mä haluan tässä nyt vielä avata, ja sieltäkin valo tulee. Se on Ranska LP, se on 85 Theo Hernandez. Mahtaakohan Theolla olla vielä jonkinnäköistä arvoa? FIFAn alussahan tää oli todella arvokas pelaaja. Katotaan sieltä myös Edin Dzekoa. No, kyllä Theolla nyt silleen ihan, no, vähän yli 10 tonnia. Sitä voitais mahdollisesti jopa jossain kohtaa peluuttaa. Mark Bartra tosta myös transferlistalle. Mark Bartrastahan me tänään jo aikaisemmin puhuttiin. Ja nyt Mixed Campaign Player Pack -pelaaja ja sen jälkeen 8XX20 -paketti. Täältä voi tulla Once to Watch, OOP, Winter Wildcards, Totu Honorable Mentions or FF Player. Vähintään 85. Mä en ihan tarkkaan muista, mitä noi kaikki tarkoittaa, mutta se on Totu Honorable Mentions Brasilia -toppari. Se on 87 Premier, eli Juventuksen. Tämähän me saatiin jo vähän aikaa sitten, mutta normikorttina. Olipa jees paketti. En tiedä, onko Premierille mitään käyttöä mun klubissa. 87 on kyllä huikea rating. Katsotaan, mikä on hänen arvo. Kyllä 50 tonnia näyttää, joten ihan jees campaign pack player paketti täältä nyt tuli. Ois voinut olla joku paljon huonompikin. Ja ehkä tällä jotain käyttöä jossain klubissa voisi olla. Heitetään klubiin ja mennään avaamaan päivän viimeinen paketti. Ja se on kyllä todella spesiaali. 8XX20 -paketti tästä lähtee. Eli 20. Hei, nyt Foot Birthday pelaa joku hyvä. Se on Tanska -toppari. Se on Simon Kjær, eli 87 rating. Ja siellä se jotain. Sehän tekee jonkun disipenaltiin tässä, niin kuin näette. Huhhuh, sentään. Ja siinä vähän tuulettelee. Eli lopulta saatiin myös se Foot Birthday -pelaaja onneksi. Simon Kjær ja Premier ja myöskin toi Theo Hernandez saatais kätevästi linkkaamaan yhteen samaan tiimiin. Mitä muuta tää paketti sisältää, sen näemme nyt. Okei, sieltä tulee Robertsonia, Chesnia, Bonuccia, Henderson, Fernando, Koke, Chapata. Mennään eteenpäin. Ja sitten täällä vielä löytyy Jordi Alba, Muniain sekä Marco Asensio. Elikkä oli ihan jees 8XX20 -paketti. Kjärillä ei hirveästi arvoa ole, joten se menee käytännössä ihan samaan kastiin Robertsonin kanssa, paitsi että tää on special -kortti. Ja eipä siinä, heitetään nää klubiin. Ja oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat tämän videon kokonaan katsoa. Ensi viikolla tulossa uusi pakettien avaus. Ja nähdään taas joku päivä. Nyt se on mun puolesta. Moi!